Tervetuloa tämän kauden viimeisen Iltarovion pariin. Mä oon Antero ja mulla on vieraana ehkä tämän kauden odotetuin vieras ja seuratuin henkilö, eli Jonna, tervetuloa. Kiitos paljon ja kiva kun pyysit. Mitä sulle kuuluu nyt? Tosi hyvää nyt, kun nuo jaksot on loppu ja ohi ja mä pystyn vihdoin hengähtämään ja tää hirveä syksyahdistus on ohi, koska mua on stressannut koko syksyn. Nää kaikki, mitä tuolla on ollut, niin nyt on ihanaa, että niistä kaikista pystyy oikeasti niinku puhumaan muillekin kuin niille, ketä siellä ohjelmassa on ollut. No, tää on ollut kyllä aikamoinen kausi sun ja Jussin osalta. Hirveä. Teillä meni sitten vähän, miten meni, että teillä sitten tiet myöskin erkani. Joo, mutta se on vaan ihan hyvä, että ne erkani, että ei tosta varmaan enää olisi tullut minkäännäköistä suhdetta. Ei mulla ainakaan olisi ollut mitään voimavaroja enää ton reissun jälkeen selvittää niitä meidän asioita. Miten teillä meni se homma niin läskiksi heti siinä alussa? Mä en sitten muista, että mä olin ekoisbileissä alasti, kukaan ei tiennyt sitä. Ees Juni, ketä oli mun kanssa ylhäällä, niin ei muistanut sitä. Et mähän sain tietää sen vikalla iltana, että mä olin siellä alasti. Mä luulin, että mä olin ollut ekoisbileissä aivan täydellisesti. Ja, sitten kun mä näin sen Jussin eka video, että se niin kuin läpi sieltä inkkuu, mä ajattelin, että mitä helvettiä, että miksi ihmeessä. Ja niin kuin sit, kun se jatkoi vaan sitä, niin kuin, ja kun mä luulin, että mä en ole just tehnyt ekoisbileissä mitään, seuraavassa videossa jatkoi vaan sitä ja pussaili, se kävi vähän suihkussa sen kanssa tolleen. Ja mä olisin, mitä ihmettä, niin kuin, että miksi se jatkaa, kun mä en ole tehnyt mitään tuolla ekoisbileissä. Niin sit mä vaan ajattelin, että mä pidän itselläni nyt hauskan reissun, että ihan sama mitä siellä tapahtuu, että mitä Jussi tekee, että mä nautin nyt täältä olostani ja pidän hauskaa. Ja sit se vähän lähti laukalle välillä. No, silloin kun te olette mennyt saarelle ja te olette eronnut siinä vaiheessa, te olette lähteneet niille omille resortteille tai niille mökkialueille, niin joo. Sä sanoit silloin Jussille, että sinä aiot vetää sen homman tosi mallikkaasti ja että sä epäät, että Jussi on se, joka niin kuin alkaa sekoilemaan. Ja olikohan ne toiset bileet vai mitkä olivat, kun sä päädyit ensimmäisen kerran sänkyyn? Miten sun omasta mielestä toi homma meni? Todella huonosti. Siis mä muistan aamulla, mä heräsin ja mä olin, ei saatana, mitä mä oon tehnyt? Et niinku, nyt menee mun puheet aivan niinku ristiin ja ne teot. Mua hävetti siinä vaiheessa niin paljon. Mutta se meni niin, mä en siis, se vaan meni niin. Eikö sitä ajatellut yhtään, että siellä on niitä kameroita ja muita, että kun te olette Titonkaan duunannut siellä? Vaikka kuinka monta kertaa? En. Vasta silloin vikoisbileissä mä tajusin sen, niin silloin kun me oltiin siellä vessassa. Niin niissä vikoisbileissä mä tajusin, me mentiin sinne huoneeseen ja mä katsoin, herran jumala, että se kamerahan on tossa kulmassa. Että mitä ihmettä? Että eihän me tästä todellakaan voida tehdä mitään. Miksi mä tajusin niin sen vikoisbileissä? Ai niin, ne kameratkin on täällä katossa. Onks mistään vaiheessa kautta, kun on katsonut noita jaksoja, niin hävettänyt katsoa ja kuulla itsensä harrastamassa seksiä? On. Siis ihan hirveetä. Siis mä katson niitä näin ja sitten koska mä en voi katsoa niitä. Sitten jos me katsotaan niitä mun kavereiden kanssa, niin mä menen siihen TV:n eteen niin kuin näin. Ja on. Sitten jos me ei katsota näitä, te voitte katsoa näitä sit yksin, mutta mä en halua katsoa niitä teidän kanssa. Onko tullut millaista palautetta sun lähipiiriltä tuosta ohjelmasta? No ei oikein mitään, kaikki on vaan sitten, että Jonna saat ihan viihdyttävästi. Mä olen siis, no hyvä, että on sitä edes. Miten sä tulit näiden muiden varattujen naisten kanssa toimeen? Te olitte aika erityyppisiä. Niin oltiin. Siis siinä vaiheessa, kun Viivi lähti kotiin, niin mua vähän pelotti, että miten meillä tulee menee Jenna ja Amalian kanssa, kun me oltiin tosi erilaisia. Mä olin enemmän sitten Viivin kanssa bondannut siellä, oli sitten kahdestaan. Mutta tosi hyvin sitten loppujen lopuksi, että kumminkin meillä oli se yhteinen sama asia siellä kaikilla, niin se yhdisti meitä ja sitten pystyttiin puhumaan, vaikka tuli välillä vähän erimielisyyksiä. Mutta ei paljon. Ootte sitten nykyään miten paljon tekemisissä? No Jenna oli just mun luona, se oli 4 yötä lähti eilen kotiin, että tosi paljon ollaan kyllä oltu ja nyt tänään Viivin kanssa näin illalla taas. Että on niin kuin sillä lailla jäänyt tosi hyvin. No millaiset välit sulla on Jussin kanssa tänä päivänä? Ihan hyvät sillä lailla, että ollaan me oltu tekemisissä, mutta ei mitään sen kummempaa. Sä puhuit silloin, kun oli viimeinen iltanuotio lähestymässä, että sua jännittää vähän pelottaa kohdata. Jussi, ja sä puhuit, että hänellä on ollut tämmöinen ehkä vähän aggressiivisempi historia, niin ootte sitten pystynyt välttämään tämmöiset niin kuin rajut yhteenotot sitten ton kuvausten jälkeen? Joo, silloin kun Jussi tuli hakemaan sen tavaroita, niin Viivi oli silloin siellä, niin ei siinä tullut mitään. Ei ole ollut selkeä onneksi mitään. Miten isona shokkina sulle tuli se, kun sä sait tietää, että vaikka oli annettu ymmärtää muuta, niin Jussi ja Inkku oli kuitenkin harrastanut siellä seksiä.
En mä tiedä, kun mähän olin koko ajan siellä, että kyllä Jussi panis, jos täällä ei olisi kameroita. Koska mä tunnen Jussi niin hyvin, niin mä tiedän sen. Koska täälläkin se pettää, jos mä en näe, niin miksei pettäisi tuolla, jos mä en näe. Niin sitten, no kyllä se tuli sillä yllätyksenä, oli se, että miksei voinut kertoa sitä niin kuin sit heti. Ja niin kuin varsinkin, kun mä luin siinä iltanuotiolasta ja helvetin listaa, siinä luki pettäisi, jos se olisi kamera, niin siinäkään vaiheessa, ai niin, että mä muuten harrastinkin seksiä, mutta ei kuolla, vaan tsyts, suu hiljaa, että kun Jonna ei tiedä, niin kaikki on hyviä, minä en ole tehnyt yhtään mitään vaikka. Miten sä sait tietää tästä? Me oltiin Viivinkaan mun luona silloin heinäkuun lopussa, kun me oltiin tultu kuvauksista ja sitten mä puhuin Inkunkaan FaceTimea ja ihan normaalisti, koska siis sehän oli mulle tosi mukava sen jälkeen. Sehän soitti mulle heti, kun mä sain mun puhelimen, että anteeksi Jonna, että mä olin Jussin kanssa bla bla bla. Ja mä ajattelin, että ei haittaa, että hyvä vaan, että oli, että näki millainen perse se on. Sitten me puhuttiin ihan normaalisti ja sitten mä olin siis, että miksi te ette sitten harrastanut siellä ollenkaan seksiä. Koska siis mä tiesin, että niillä on ollut jotain käsipeliäkin siellä niissä bileissä. Mä en tiedä, missä helkutissa ne on sen tehnyt, koska mä en ole nähnyt mitään. Varmaan se saaren pusikossa. Mutta niin, niin mä olin, että miksi te ette niin siitä pidemmälle sit ikinä mennyt? Sitten no mut kyllä me oikeastaankin mentiin. Mä olin siis, että mitä p***a? Niin, miksi sä et sanonut aikaisemmin, että sä oot niin viikon esittänyt mulle jotain kaveria ja niin samaan aikaan niin salaillut tollaistakin. Mä olin siinä vaiheessa niille kummallekin niin vihane, että niin Inkku on samaan aikaan ollut mulle tosi kiva ja puhunut mulle ja sit se on niin valehdellut tollaistakin kummiskin. Niin sit mä olin siis, että joo, et ehkä en oo sunkaankaan sitten missään tekemisissä, kun sä käyt niin näköjään rehellisesti osaa sanoa. Ja sittenhän Jussi suuttu siitä, koska ne oli sopinut Inkun kanssa, että kumpikaan ei sitä mulle sano. Niin niilläkin tuli sit vähän sit granaa, että nyt kun Inkku on pettänyt senkin lupaukset. Niin he ei ilmeisesti ole enää missään tekemisissä keskenään. Ei kai. Näin Jussi ainakin itse sanoo. Joo, no en mä tiedä, kun Inkku on vissiin valitellut sillekin aika paljon, niin sitten parempi vaan jättää tuosta käärmeet pois elämästä. Mimmonen sun ja Jussin keskustelu olisi, kun sä olit saanut kuulla tästä pikku salaisuudesta? Mä yritin soittaa Jussille, silloin oli kello yli 2 yöllä. Yritin soittaa Jussille, eihän se vastaa, koska se ei vastannut mulle ollenkaan puhelimeen koko sen reissun jälkeen. Ja mä laitoin sille monta viestiä, se oli, mä en siis muista, se vastasi yli jotain asia selvä tai jotain tollaista, kun mulle laittoi sille joku 20 viestiä, että mitä helvettiä, että miksi et sä oot sanonut. Sitten kun se tuli hakemaan niitä sen tavaroita justiinsa mun luotaan, silloin mä jo tiesin ton asian. Sitten mä olin siinkin, että miksi et sanonut mulle, että mä en tullut tänne puhumaan tosta vaan hakemaan nämä mun tavarat. Sitten mä olin, aha. Mutta sitten meni viikko eteenpäin ja silloin oli vielä baarit normaalisti auki. Ja me oltiin Viivinkaan milliklubilla, niin kuin aika yleensä ollaan oltu siellä. Sitten mä näin, että hei Jussi on tuolla sen kaverin kanssa, että mennään tuonne pöytään Viivi, että täällä se ei voi aiheuttaa mitään kohtausta tai niin kuin alkaa huutaa, koska meillä oltiin sanottu, että älkää niin kuin baarissa herättäkö mitään huomiota, kun kaikki tietää, että olette olleet siellä kuvauksessa, olkaa neutraalisti baarissa. Mä menin siihen pöytään, että Jussi nyt puhutaan. Ja sitten oli pakko puhua mun kanssa siinä pöydässä, ja sitten me puhuttiin se asia siitä seksin harrastamisesta ja kaikesta muustakin, koska siellä se ei voinut lähteä siitä tai alkaa mitään huutaa siellä baarissa mulle. Sen oli periaatteessa niin kuin pakko puhua mun kanssa siinä. Miten vaikeaa on ollut pitää kaikki asiat silleen salassa näinkin pitkään? Kuitenkin monta kuukautta. No kyllä mä oon se ärsyttänyt tosi paljon, tai niin kuin, että ei voi puhua kenellekään muille kuin just niille, ketä tietääkin, että mitä tuolla on ollut. Mutta, no kyllä mä oon päässyt purkaa sitä tosi paljon mun kavereille, niin kyllä se on helpottanut. Mutta nyt on kyllä ihanaa, että voi puhua kaikesta. No onks tempparit nyt tää kerta, oliks tää semmonen, mitä sä ajattelit, että se olisi ollut? Ei ehkä ollut ihan sellainen, mitä mä odotin. Oletko miettinyt, että vaikuttaako tämä miten paljon sun yleiseen maineeseen tai mitä ihmiset susta puhuu tai ajattelee? Vai kiinnostaako sinua yhtään, että mitä ihmiset ajattelee? No kyllä se varmaan vaikuttaa jollain tapaa, mutta niin kuin mulle se on pääasia, mitä mun perhe ja ystävät niin kuin tietää. Että ei se haittaa, mitä muut sitä ajattelee välttämättä. Oliko sun mielestä ehkä sit helpottavaa kokea tää tempparit Jussin kanssa ja nähdä sit se, että mitä oikeesti tapahtuu silloin, kun sä et oo paikalla? No joo, koska mä oon kumminkin aikaisemmin aina kuullut tai niinku lypsänyt Jussille sitä tietoa, että mitä on tapahtunut jossain sen reissuilla. Sitten kun mä oon kuullut, että siellä on tapahtunut jotain, niin nyt oli kiva, että se niinku, mä näin oikeesti sen sieltä, että miten se menee. Ja sitten just, että miten mä itse reagoin sit siihen, että jos Jussi käyttäytyy noin, niin mutta mutta ilmeisesti teidän suhdekin alkoi vähän silleen, että siinä on ollut muita osapuolia. Joo, siis silloin ekan kerran 2016 vuonna, kun me tavattiin, niin sitten Jussilla oli ollutkin sitten samaan aikaan se toinen tyttöystävä. Mä en ollut siis tiennyt siitä yhtään mitään, mutta nyt sitten kun mä oon miettinyt sitä jälkikäteen, niin kyllä siis mun olisi ehkä pitänyt jotain siitä tajuta, koska siis olihan sillä hermot aivan kireellä. No en yhtään ihmettelä, jos sä puoli vuotta pyörität kahta muijaa, että on vähän hermot kireellä.
koska sun pitää muistaa, mitä sä oot puhunut toiselle ja mitä toiselle. Ja sitten jos mä olin esim. Iltavuorossa, niin samaan aikaan sit Jussi on sen toisen naisen kanssa jossain päivät viettämässä, ja sit tulee sen, kun mä pääsen töistä iltavuorosta, niin mun luokse. Siis toi on aivan, siis mä en ymmärrä, miten ihminen pystyy puoli vuotta niin kuin salailla tuollaista asiaa, mutta niin kuin ihan kirkkain silmin valehtelee, että... Miksi te olette sitten ollut yhdessä, että jos on ollut tuolla tyyppistä? Sen jälkeen me sitten erottiin ja sitten uudestaan silloin 2019 vuonna sitten tavattiin uudestaan. Ja sitten kahdessa vuodessa mä ajattelin, että hän on kasvanut siitä ohi ja ei tule enää mitään. Voisitko kuvitella, että se menisi temppareihin vielä uudestaan? No mä oon sanonut, että jos se järjestettäisiin Thaimaassa ja mä saisin olla siellä sinkkuna ja mulle luvattaisiin, että mä saisin olla loppuun asti siellä, niin sitten mä voisin mennä. Et mun ei tarvitsisi niinku periaatteessa olla yhtään niitäkään varattujen kanssa. Mä voisin vaan ottaa aurinkoa siellä ja juoda. Mutta et mä saisin olla sen loppuun asti niiden kanssa. Mutta mä en halusin vikitellä siellä välttämättä ketään. No vikittelystä tulikin mieleen, niin miten sun ja Tinon välit tänä päivänä on? Ootte sitä tekemisissä paljon? Joo, siis kyllä meillä on tosi hyvät välit. Et kyllä me melkein päivittäin puhutaan Tinon kanssa ja on tosi hyvät välit. Mutta teille ei mitään suhdetta tullut? Ei. Ei todellakaan. Me ollaan kumminkin niin erilaisia Tinon kanssa. Tino on sellainen rauhallinen ja sellainen, ei, se ei ole sellainen välttämättä mun miestyylinen mies. No, ootko nyt sinkku vai onko sulla joku sinkku mies tällä hetkellä? Ei ole ketään. Onko nyt sellainen olo, että ei halukaan? En mä halua ketään. Ja sitten musta tuntuu, että mä olin jotenkin ehkä sellainen läheisriippuvainen tossa jossain vaiheessa niin kuin Jussiin. Tai sellainen, että mä olin niin riippuvainen siihen, että mä tarviin jonkun siihen, että se on mun kanssa. Että mä niin kuin pystyn olemaan niin kuin pystyssä. Mutta nyt mä oon niin kuin tajunnut sen, että en mä tarvii siihen yhtään ketään, kun mä oon nyt ollut siitä, koska me tultiin kuvauksesta heinäkuusta asti yksin. Niin on ollut tosi hyvä ja tekee hyvä olla yksin. Onko kukaan noista sinkkukundeista jäänyt nyt sit niin kun Tinon lisäksi sun elämään? Onko muodostunut mitään ystävyyssuhteita? No kyllä me nähdään Veikan kanssa tosi paljon sen kanssa päivittäin yleensä alan tekemisissä. Ja, no Markus ja Väinö ja siinä ne suurin piirtein. Kyllä kaikkien kanssa niin ollaan tosi hyvissä väleissä, mutta noin on niin se eniten kenen kanssa pidetään yhteyttä. Ja nyt kun sä oot kokenut toisen kerran tempparit, sä oot kokenut tosi erityyppisesti tän. Oliko se outoa tehdä tää ohjelma Suomessa? Kun ehkä niin tottunut siihen, että se on aina siellä ulkomailla. No oli siinä ihan erilainen fiilis, että siellä oli ihan sairaan kylmä. Siis se oli musta ihan hirveetä, kun siellä oli niin kylmä. Ei siinä vaiheessa, niinku, mutta niinku kaikki muuten oli aika samaa. Mutta se kylmä ja sitten se niinku, ihan erilainen ilmasto Thaimaassa verrattuna Suomeen. Niin se, ja mutta oli se aika, tai niinku tosi paljon samaa. Tuliko missään vaiheessa semmoista oloa, että haluaisit lähteä jo himaan? Siis semmoinen, että ei vaan enää jaksa olla se. Koko ajan. Mä olin koko ajan se, että laskin niitä päiviä, siis että pääsispä jo kotiin. Ja varsinkin siinä vaiheessa, kun me oltiin se, että pitää lähteä sinne 24-osille. Mä olin, mä en halua lähteä sinne 24-osille. Mä en halua viedä sinne ketään. Mua ahdistaa lähteä jonkun kanssa sinne kahdestaan. Mä en halua viedä sinne ketään, mutta sinne on pakko viedä joku ja pakko olla. Mä olisin halunnut niiden vikojen bileiden jälkeen vaan lähteä sinne iltanuotiolle ja himaan. Mutta ei, kun sit pitää vielä olla 24 tuntia jonkunkaan puhumassa jostain fiiliksistä iltanuotion kohdalla. Mä vastasin, että kun mä haluan sinne nytten, mä en halua puhua sunkaan niitä fiiliksistä, mä haluan niin kuin nyt puhua Jussin kanssa sinne iltanuotiolle. Siinä vaiheessa mä olisin, että mä en halua lähteä sinne 24-osille, mutta kyllä ne oli ihan kivat kanssa. No sait sä sanottua siihen viimeisen iltanuotiolla kaiken, mitä sä halusit, koska sen jälkeen ainakaan Jussi ei ollut kauhean innokas jatkamaan keskustelua sunkaan. Musta tuntuu, että se meni tosi nopeasti meidän iltanuotio. Ja niin kun mä en kauheasti muista itse siitä iltanuotiosta mitään, mutta se meni tosi nopeasti. Ja mä siis, kun mä haluan, että asiat selvenee ja mä haluan, että siellä jonkunnäköiset välit, niin kun, ettei jää se, että se, että ei puhuta enää ikinä yhtään mitään, vaan niin kun, että oltaisiin selvitetty enemmän sitä asiaa. Ja niin mä olisin halunnut kuulla, miten Jussilla on oikeasti niin mennyt siellä, mitä se on tehnyt treffeillä, niin ihan kaikkea siitä reissusta, että mitä se on ajatellut, kun se näkee mun videot. Mä olisin halunnut tietää, mitä se on nähnyt sieltä mun videot, koska mä en muistanut mitään. Niin oli ihan helkutin kiva venätä pari kuukautta yrittää miettiä, että mitäköhän on tullut tehty, kun Jussi ei susta kertoa mulle mitään, mitä mä oon tehnyt siellä. Niin olisi ollut kiva, että se olisi kertonut mulle, mitä mä oon tehnyt ja mitä se on ajatellut niistä. Ja mä olisin halunnut myös kertoa omia fiiliksini niistä Jussin videoista. Ja ei, kun se on, että me ei puhuta enää yhtään mitään. Se ei suostunut tulemaan mun kanssa samaan veneeseen, edes kun me lähdettiin saareen, ei samaan autoon. Ja kun kaikki muut pariskunnat oli siellä villalla, niin Jussi olisi, että minä menen yksin hotelliin. Mä olisin, jaha, oot tuollainen sitten. Mene ja ole. Missä vaiheessa sitten oikeasti pääsitte puhumaan asioista sitten kuvausten jälkeen?
No siinä vaiheessa, kun mä näin sen siellä baarissa, niin sit, silloin me puhuttiin niitä siellä baarissa. Siellä Milli-klubilla selvitettiin meidän iltanuotiota ja kaikkea muuta. Se on ollut varmaan aika mielenkiintoista yrittää käydä tämän tyyppisiä asioita läpi niin, että kukaan ympärillä oleva tuntematon ihminen ei ymmärrä sitä niin hiffaa, että mistä te puhutte ja mikä niin, se teidän tilanne on. Mutta ei ainakaan tullut sen jälkeen minnekään mitään, että olisi kuullut kukaan mitään meidän keskustelua. Mites paljon sä oot lukenut Jodelia? No kyllä mä oon sitä aika paljon lukenut. Musta on maailman paras ajanviete ja mua ärsyttää ihan hirveet kaikki muut asiat, jee kun ne juorukanavat poistu, mutta kyllä mä haluaisin lukea mun rakkaita flogiuoruja ja blogiuoruja sieltä. Onko se jotain, mitä sä haluat sanoa ihmisille, jotka kirjoittelee kommentteja susta täysin anonyymisti ja saattaa kirjoittaa ihan hirveitäkin asioita? No ei, jos heillä ei muuta parempaa tekemistä, niin antaa mennä. Ihan olisi aikaa niin kuin tuolla se. Ja mitä sä haluat tehdä nyt sit muuten tulevaisuudessa? Minkä tyyppisiä juttuja? Mä haluaisin toisen koiran ihan hirveästi. Ja mulle ehkä tulee toinen koira, jos syntyy narttupentuja. Koska mä en halua urosta, mä haluan nartun. Meillä on narttutiimi jo kotona, niin mä haluan kolmannen nartun siihen meidän letkaan mukaan. Ja se koira nyt päällimmäisenä. Onko julkisuus semmoinen, mikä on sulle tällä hetkellä niin kuin semmoinen tärkeä tai kiehtova asia? Ei. En mä pidä itteni mitenkään niin kuin julkisena henkilönä välttämättä, vaikka mä oon niin kuin ollut tuolla. Mun mielestä mä oon ihan samanlainen kuin mä oon aina ennenkin ollut. Ja niin kuin teen ihan samaa asioita. No onko jotain, mitä sä haluaisit vielä sanoa ihmisille, jotka ajattelee ja harkitsee Temptation Islandin tyyppistä ohjelmaa? Niin onko jotain, mitä sä haluat sanoa ihmisille? No, että se voi mennä tosi hyvin tai tosi huonosti, se reissu. Ja en suosittele sitä välttämättä liian, niin kuin, sun pitää tuntea itsesi ja olla kasassa täysin, koska sit sä murrut siellä ja sit se on ihan hirveä kokemus sulle, että niin kuin sellaisille, tää on hirveä sana, mutta sellaisille niin kuin itsevarmoille ihmisille, että sä oikeesti tiedät, kuka sä oot ja mitä sä ansaitset, älä lähde sinne, niin kuin, jos et sä tiedä, koska sit tulee ihan hirveätä. Ja sit varsinkin, jos sulla on huono itsetunto ja sä näet, että se toinen tekee se jotain, niin herra mun jumala, mä en edes halua tietää miltä. Niin, ja kyllä sieltä nytkin tällä kerralla kaksi paria sit lähti myöskin kesken pois. Niin, mä en tiedä johtuuko siitä, että ne on molemmat jo ollut siellä pariskunta kerran, koska esimerkiksi silloin, kun Josko ja Karmikin tuli, niin nekin lähti. Että onko tossa joku, että jos sä oot ollut siellä kerran parina, niin sä tiedät, mitä siinä voi periaatteessa tapahtua, niin sit sä oot sieltä sit helpommin sitten haluat lähteä sieltä kesken. Mä en tiedä siis. No, nyt jännityksellä sitten katsotaan, millainen tämä tuleva levikausi on, mikä on tällä hetkellä. Ne on ilmeisesti kuvaa sitä jo. Mä olisin halunnut mieluummin sinne leville. Ai, oisit? Joo. Miksi? No, olisi ollut paljon kivempi olla siellä kuin Vuokatissa. Vähän laskettelemassa ja juomassa minttukaakaota. En mä kyllä tiedä, saako ne minttukaakaot siellä tuottavasti. Se on varmaan aika myöskin vähän erityyppinen kuin mitä tää. Niin, ja kun mä oon kattonut Kurosen IG:stä, että ne kuvaa jossain sisätilaa sitä iltanuotiota, jos ne on tähän sikahienolta se paikka. Seuraat sitä Kurosta. Itse asiassa mä en ole nähnyt nyt mitään noita iltanuotion paikkoa, siis, mutta siis, ne tekee sen nyt, siis, on varmaan se, vähän pakkokin niitä. Mikä silloin? Se tekee sitä niinku, silloin joku sellainen joku, että se päivittää aina jotain sieltä kulissien takaa välillä. No, ehkä sitten jos sieltä nyt joku lähtee pois, niin sinun pitää nyt ilmoittautua vapaaehtoisesti. Ehkä sä pääset vielä sitten sinne messiin kesken kauden. Ei, kiitos. Tai no oishan se, ei. Nyt sä et uskalla enää sanoa, että sä lähtisit, koska sitten ne soittaa sulle kuitenkin, että tuu. Niin. Kyllä mä voisin lähteä sen laskettelemaan. Mä rakastan laskettelua. Eli tempparitiimi, soittakaa Jonnalle. Jonna lähtee vaikka heti. Joo, mun pitää käydä vastaan vähän talvivaatteita ennen sitä. Tuotannon kortilla sitten. Se olisi kyllä. Hei, mä haluan toivottaa ihan mahtavaa loppuvuotta ja kovasti tsemppiä ensi vuoteen ja ylipäätään kaikkea, mitä ikinä teetkään. Kiitos samoin. Tää kausi oli nyt sitten paketissa. Katsotaan, mitä levillä tapahtuu, mutta se on sitten kevään hommia. Moikka!